Amiinit ja aminohapot ovat molemmat typpejä sisältäviä yhdisteitä. Esittelen seuraavaksi, minkälaisia kemiallisia ryhmiä nämä kaksi ovat. Ensinnäkin typpi kuuluu jaksollisessa järjestelmässä ryhmän 5, joten sillä on 5 ulkoelektronia. Tämä tarkoittaa, että typpi tarvitsee 3 elektronia lisää oktettiin ja muodostaakin molekyylissä tämän vuoksi aina 3 sidosta. Typpiyhdisteistä yleisimmin käytetty esimerkki on ammoniakki, jonka elektronirakenne tässä on kuvattu. Ammoniakki on emäksinen aine ja yksi eniten valmistetuista kemikaaleista maailmassa. Huoneen lämmössä ammoniakki on pistävän hajuista kaasua. Huomaa, että ammoniakilla on yksi ylimääräinen elektronipari. Tähän elektronipariin palaan hieman tuonempana, sillä se selittää monia ammoniakin ominaisuuksia. Pallotikkumallina esitettynä ammoniakki näyttää tältä. Ammoniakista päästään seuraavaksi amiineihin. Amiinit ovat ammoniakin kaltaisia yhdisteitä, joissa ammoniakin yksi tai useampi vety on korvautunut hiilellä. Tässä on esitetty yksinkertaisin amiini nimeltään metyyliamiini. Metyyliamiinissa yksi ammoniakin vety on korvautunut hiilellä. Kun vedyn korvannut hiiliketju on vain yhden hiilen pituinen, kutsutaan sitä metyyliksi. Amiinit jaetaan primäärisiin, sekundäärisiin ja tertiäärisiin amiineihin sen perusteella, kuinka monta ammoniakin vetyä on korvautunut hiilillä. Metyyliamiinissa yksi vety on korvautunut hiilellä ja kyseessä onkin primaarinen amiini. Sekundäärisissä amiineissa kaksi ammoniakin vetyä on korvautunut hiilillä. Tässä typpeen on liittynyt 2 metyyliryhmää ja molekyylin nimi onkin dimetyyliamiini. Di viittaa molekyyleissä aina 2. Tertiäärisessä amiinissa typpeen ei ole sitoutunut ollenkaan vetyä. Vedyt ovat korvautuneet hiiliketjuilla. Tässä tapauksessa vedyt ovat korvautuneet 3 metyyliryhmällä ja molekyylin nimi onkin trimetyyliamiini. Tri viittaa molekyylien nimessä aina 3. Yksinkertaisille amiineille on tyypillistä erittäin epämiellyttävä haju, ja tämä pätee trimetyyliamiinillekin. Kalan mädäntyessä bakteerit tuottavat trimetyyliamiinia, joka saa aikaan pilantuneen kalan tuoksun. Palataan vielä hetkeksi ammoniakkiin. Ammoniakki on siis emäs. Myös amiinit ovat heikkoja emäksiä. Emäksillä on kyky ottaa vastaan vetyioneja. Käsittelen hapot ja emäkset tarkemmin omassa osiossa, mutta mainitsen tässä lyhyesti, että ammoniakki ja amiinit voivat vapaan elektroniparinsa ansiosta ottaa vastaan vetyionin. Tällöin ammoniakki muuttuu vastaavaksi hapoksi, jonka varaus on +1. Kyse on siis positiivisesta ionista, joka muodostaa suoloja negatiivisten ionien kanssa. Tämän positiivisen ionin nimi on ammoniumioni. Yksi koululaboratoriossa yleisimmin käytetyistä ammoniumsuoloista on ammoniumkloriidi, eli salmiakki. Esittelen vielä muutaman mielenkiintoisen amiinin antaakseni käsityksen siitä, miten laajasta ja elämän kannalta tärkeästä yhdisteryhmästä on kyse. Kuten jo mainitsinkin, yksinkertaisille amiineille tyypillistä on epämiellyttävä haju.
Trimetyyliamiini aiheuttaa siis pilaantuneen kalan hajun. Kuvassa oleva amiini on nimetty kadaveriiniksi sen vuoksi, että se aiheuttaa mätänevän raadon hajun. Tällaisia pienimolekyylisiä amiineja syntyy, kun bakteerit alkavat pilkkoa kuolleen eliön proteiineja. Evoluutio on kehittänyt meidät tunnistamaan pilaantuneen ruuan amiineista peräisin olevien epämiellyttävien tuoksujen avulla. Putreskiini ja spermiini ovat myös tyypillisiä proteiinien hajoamistuotteita. Molempia molekyylejä esiintyy esimerkiksi siemennesteessä. Putreskiini tarkoittaa mätänevää ja se aiheuttaakin esimerkiksi pahanhajuisen hengityksen. Spermiini taas on voimakas antioksidantti ja kosmetiikkateollisuus käyttää sitä esimerkiksi ihonhoitotuotteissa. Monet solujen välittäjäaineista on myös amiineja, ja tämän vuoksi amiineja käytetään myös päihteinä. Tässä kaksi esimerkkiä amiineista, jotka aiheuttavat mielihyvän tunteen aivoissa. Ylempi on nimeltään fenyylietyyliamiini, ja monet ruoka-aineet, kuten suklaa, sisältävät sitä. Myös aivot tuottavat fenyylietyyliamiinia. Alemmassa kuvassa fenyylietyyliamiinin rakennetta on hieman muutettu ja kyseessä on amfetamiini. Monet huumausaineena käyttävät aineet, kuten amfetamiinit ja ekstaasi, ovatkin johdoksia fenyylietyyliamiinista.